Notta morjes! Minä olen Malix82. Tämä on Dishonored. Noppailin tässä sellaista, että tuossa kun toi Ascentti nyt alkaa olla vähän sellaista jo parinkin jakson verran ollut luokkaa, että juoksennellaan vain niin kuin kestipointerin perässä, niin sille tässä pelissä ei silleen tehtäisi, mutta silleen, että olisi jotain muitakin näyttää kuin pelkästään niitä juonidialogeja, niin pelataan tällaista. Eli mistä on kyse? Tää on nyt tämmönen niinku tuuheeseen 10 vuoden ikään sillä tontilla ehtinyt hiippailupeli, tässä pelissä voi joko hiiviskellä tai sitten niinku ihan suoraan vaan murhailla. Ja mä ajattelin tehdä tätä ensin mainiskeltua, elikkä hiiviskellään ja kolkataan. Mulla on vähän sellainen paha taipumus tällaisissa peleissä, että tuppaan kolkkaamaan kaikki. Ja se menee sille jopa ihan hulluuden tasolla, että niinku välillä pitää niinku yrittää keksiä niinku tosi hillittömiä konsteja, että saa niinku kenenkään huomaamatta kolkattua kaikki. Mä yritän välttää kyseistä meininkiä tässä pelissä, mutta katsotaan miten homma menee. Ja pelissä on myöskin se, että jos vihollisia tappaa, niin se nostaa kaosreitinkiä. Ja tämä kaosreitinki lisää sitten kaikkea hankalaa tässä pelissä, kuten niinku ylimääräisiä rottia, näistä lisää myöhemmin. Ja sitten tulee yleisesti huono loppu. Eli yritetään pyrkiä semmoinen niinku hyvin verrattomaan lopputulokseen, mutta taas katsoa, kun näin käy. Joo, näyttää ihan helvetin hyvältä. Joo. You have just returned from a journey of several months, visiting the other nations in the Empire to ask for aid in dealing with the rat plague. You must deliver their diplomatic response to the Empress, who you serve as a Lord Protector. Elikkä me ollaan lordisuojelija. Palaillaan kotiin. Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could remain near. But there is no one else. And the Spymaster was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home, and bring good news. No, mä yritän. Runhaven River. Jotain sellaista. Steady hand! That's it. Watch it. Cast off line. Casting off. We're away. Take us straight to Dunwall Tower. Lord Corvo has news for the Empress, and we've come a long way. A long way to bring bad news. The sailors say there's a curse on us. Black magic. All the others. Superstition. For all we know, there's a cure for the plague by now. Maybe. We live in strange times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months, that's unusual. Well, this was important. We need help with the rat plague. Ja vain ja ainoastaan henkivartija voi käydä kyselemässä. Kukaan niinku oikeampi diplomaatti ei varmastikaan pysty tekemään kyseessä reissua. Outoa. Mä todella diggaan tämän pelin tyylistä. Tekstuurit ja muut vastaavat on tuommoista niin kuin aika low resolution suttua, mutta ei se ole niin suoraan sitä merkitystä. Tää on aika good shit. No mitä mainioita? Mennäpä moikkaamaan. Joo, en tiedä mistä on kyse, kun tuossa mun testinauhoituksessakin tää kaveri jäi flippaamaan tolle, että... saa nähdä tarviiko mun yrittää tehdä teille pelle jotain jippoja, että tommoset pikku glitchit saadaan oikaistua. Ans kattoo nyt. Hello, sir. Corvo, you're back. Mä oon takasin. Sup. Will you tell me about your trip, please? Were there any whales?
Wait! Let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide. You have time? Mother's busy talking to that nasty old spy master. No, fine. Käydä leikkimässä piilosia. Okay, here we go. Koska tämä on juonen kannalta todella tärkeää. Ei ole, ei millään tavalla. Sing a little song. Joo, sinne pitäisi mennä moikkaamaan sitä, mutta aseet tärkeässä järjestykseen. Ensin pitää leikkiä piilosia. Let's see if you're so good at this. I'll hide my eyes and count, and at the end of the countdown, piilotat sun silmät. Okay, I'm going to count to 10. Find a place to hide. Jep, elikkä C-napilla mennään kyykyyn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saa nähdä, meneekö se näin helppoa halpaa. 9, 10. Here I come. Jep, ja Q ja E-napeilla voi kurkkia nurkkien takaa. Here? Nyp. Sä et näe mua. Mä oon kyykyssä, silloin mä oon oikeesti näkymätön. No, musta on vähän tuntuu nyt, että toi likka ei oo mikään ehkä niinku penaalin terävin pyyhekumio, et Okay, you win. We should go now. Et niinku jos leikitään piilosia, niin yritän nyt edes niinku kurkkia jotenkin esteetten taakse. Joo. Mennään moikkaamaan mikä? Empress, keisarinnaa. Did you see any monsters while traveling to the other isles? My nanny says the big ocean's full of them. But I think she only says that to scare me. Voi olla vaikea sanoa, kun mäkään en oo nähnyt Welcome home, Lord. Sitä matkaa. Stop moving, Campbell. And you, Corvo, welcome back. From wherever you've been. They sent him all around the Isles to beg for aid. A waste of time. My elixir will banish the plague from this city. Now keep still a moment, High Overseer Campbell. I'm not so sure ylipäälle that looks like Campbell. No hyvä, peremmälle. She'll see you at once. Tähän sen jäi päällistelemään. No niin. Sick people, not criminals. We've gone beyond that question, Your Majesty. They're my citizens. And we will save them from the plague if we can. All of them. Very well. We will not speak of this again. Mother, Corvo is back. Thank you, Emily. Leave us, please. As you wish, Your Majesty. Sup, Volmari kuulapää. 2 days early. Full of surprises, as usual. Et suottaa mikään Voldemort. It's a fair wind that brings you home to me. What news have you brought? Did you see any pirates? Mother's going to be happy. She missed you. No hyvä. Yksi tuollainen lappu. En tiedä yhtään mitä siinä lapussa lukee. Kerron toki lopullekin luokasta, mitä siinä lapussa lukee. I hope that one of the other cities had dealt with this before. Knew of some cure. This news is very bad. We're at the breaking point. Ei luo ainakaan mitään hyvää. God damn it. Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard. Oh. Are you okay, Mother? You seem sad. Yes, don't no, worry. No, sellaistahan se. Mother is fine. Tautihommeille on pientä erisäätymistä vaaditaan. Mother, look. What are they doing on the rooftop? Uh-oh. Emily, come here. Okei, elikkä tässä pelissähän luonnollisesti on myös taistelua, mutta mä suurelta osin pystyn yritän
välttää. Että tämä, mikä tässä tutorialissa tulee, niin tämä on varmaankin melko lailla ainoat kombatit, mitä tullaan suorittamaan. Että joo, no katsotaan, miten tämä homma menee. Boink! Kraistus, kun mä säikähin Okei, kontrollista blokkaa. Who's next? Boom. Corvo, thank you. If you hadn't been here... No more. Not again. Hei, epäreilu. Jatkalla on jedivoiman. And stab. Well, shit. Yritetään muistaa tuon kaverin naama, koska tuon kaverin mä ripustan kyllä kiveksistä roikkumaan jo ainakin korkealle. Ihan vaan kostoksi, koska... Corvo. Se tappoi keisarin. Keisarinnan. Anywho. Find Emily. Protect her. You're the only one who'll know what to do. Won't you? Ha, tohvelit ilmesty vasempaan ylänurkkaan. Peli ei selkeästikään olettanut, että on käytössä näin korkeita FOV:tä. Well done. What did you do with young lady Emily, traitor? Her own ikään kuin Voldemort ei tiedä. I'll see you beheaded for this, Corvo. Take him. And laps. A name drop. Whoosh. Noni, eiköhän tässä kohtsillään päästä ihan oikeaankin asiaan kiinni. Dishonored. 6 months have passed since you were accused by the royal spymaster of murdering the empress and conspiring to abduct her daughter, Emily, the royal heir. Now, locked away in a Coleridge prison, the time of your execution draws near. 6 kuukautta! Hämmentävää. Sen olisiko voinut kuvitella, että ne olisi melko lailla aiemmin jo laittanut tämän kaverin nippuun, mutta ei sit välttämättä. This is your final chance, Corvo. Sign the confession and let me give you the rights to put your spirit at ease. Ow! Ooh! That's enough for now. Get out. Let's give the man some time to think. No johon tässä on 6 kuukautta kelaa mun keskimääräinen mietinnän tulos on se, että tässä on mun keskisormet. Yes, unlucky you. Voldemort ja rumempi Voldemort voitte haistaa mulle paskaa. But it's for a good cause. This country needs strong leadership now. Someone to guide the weak. And that's where we come in. There was nothing personal in this. Even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time. And someone has to take the fall. Goodbye, Corvo. Guards! Take him back to his cell. No jotta perhana. Tai jännä, miten tuonne ruudun reunalla aina silloin täällä jää tommonen hasunvärinen pikseli. Mikähän juttu? Näkyykö se? Mielenkiintoista. Okei, quick save, quick load korjasi sen. Mainioita. Elikkä, meille tuotiin tänne jotain. Nom. Letter from a friend. Corvo. Who we are is irrelevant right now. Just know that we have faith in you. Here is the key to your cell. Once you're out, head for the prison's interrogation room, take the explosive there and plant it on the outer door. When the bomb goes off, run. Make for the river and lose yourself in the sewers. Elikkä, yay, viemärikenttä, yay. You'll find some useful gear stashed there. One of the prison guards will leave a weapon just outside your cell. And good luck. We need you alive and well for what's to come.
a friend. No mikäpä siinä. Ja sit seuraa sarjassamme hillitön määrä quick saveä, quick loadia, koska mä haluan tehdä tämän. Kristus! Mä haluan tehdä tämän hyvin. Ja en tuu laittamaan kuolemaa laskuri sen takia, koska se quick load, mä en jaksa niinku ihan oikeastikään laskea kaikkea niitä quick loadia, quick saveä ja niin poispäin. Anywho, kun hiipii jonkun taakse ja painaa left-controllia, niin se tekee ton non-lethal takedownin, eli toisen kolkkaa tajuttomaksi. Ja ne voi toki myös puukottaa, niin kuin täältä se vihjaa. Se on toki nopeampaa, mutta me ei lähdetä siihen. On account of Corvo, the one who killed the Empress and abducted her daughter, Emily. So it's an occasion? Right. A social event for the high and mighty. Come see the noble Lord Protector get his head chopped off. They're as bad as us betting on the dogfights. No niin, suksikas riittää siitä. Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crew. Unless accompanied by an officer of the watch. Ensimmäinen kaveri kuitattu pois. Ja tässä pelissä on vähän tämmönen ongelma näiden raatojen kanssa, että ne kantsuu aina laittaa jonnekin vähintäänkin pöydille. Tai muuten vaan korkealle, koska muuten nämä saamenen rotat tulee ja syö ne, ja se taas nostattaa sitä kaaosta. Ja käsittääkseni lasketaan silloin myös tapetuiksi ne vesselit, niin niin. Tämän takia mä yritän niitä kovasti aina kiikuttaa jonnekin korkealle. No niin, säkin voisit kääntyä pois siitä. Käänny pois. Vai meneekö me ihan tästä vaan? Perkele! Mene nyt! Attention. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned. Hyvihän tää meni. Dignitaries only. Siitä lisää miehiä miespinoon. Stupid rats. Plague. Elixir. Bunch of crap. Pääsiköhän tästä jo pääsee? Niin, ja Bim, olet tainnutettu. Minkä takia sulla on turpa noin ruvella? Dude. Harrastaaks nää kaikki niinku naamansa työntämisessä tehosekotemeen vai mikä juttu? Että onks nää niinku pahoja jätkiä, koska ne on rumia? Sekö tässä on tää jutun juoni? Niinku, kunhan toi lopetat ton hytkymisen, niin Anywho. Sen verran tuossa pelin setupessa, miten ikinä konfetessa, niin luoskelin sellaista asiaa, että tässä niinku ilmeisesti niinku tietyn rajan jälkeen kolkatut raadot rupeaa haihtumaan ilmaan. Ja ilmeisesti tässä on joku sellainen optimointikikka. Se ilmeisesti pystyisi jonkun Inifileen kautta nostamaan sitä rajaa, mutta mä nyt ajattelen, että yritetään mennä mahdollisimman pienillä muutoksilla. Kipelään! Ja kaikki, mikä ei ole puultattu paikalleen, lähtee mukaan. Joink, lisää ammuksia, koska niitä me ei kyllä tulla suoraan sitten tarvimaan ikinä ja koskaan. Klik. Sä oot varmaan sinä, joka siellä huutelee. Tääkin olisi varmaan pystynyt myös niinku jättämään ihan pystyynkin, mutta me. Ja sä meet tähän pinoon. Se on, mä tiedän, että se on niinku melko lailla piilossa siinä, mutta oh well. Ei sitä varmaan kukaan näe. Quick save. Lisää kolikkoa. Onko täällä jotain muuta piilossa? Kehnosti.
Sinä on meidän seuraava uhri. Joink! Ja tulet mukaan. Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crews. Noni. Toinen mies miespinoon. Mainita. Se, mikä mua tässä pelissä vähän häiritsee, on se, että tässä on koko ajan nämä niin kaksi mailaa esillä. Luonnollisesti voitte kuvitella, mitä tapahtuu, jos on painain hiiren oikeata näppäintä, mikä luonnollisesti hiiren oikean puolemainen näppäin ampuu vasemman puolemaisella. Itse asiassa jääkö toista kaverilta muuten pouchia tonne? Ei. Niin. Niin olin sanomassa siitä, että et hiiren oikea näppäin ampuu vasemmalla kädellä ja hiiren vasen näppäin lyö oikealla kädellä. Ja se on luonnollisesti hieman erikoista, mutta that's how the game roll. Kyllä se olisi varmaan rebindakin, mutta hitto kun mä en jaksas millään. Mä tuossa testinauhoitussa tehdessä ehdin tottua näihin kontrolleihin, niin toisin sanoen tällä mennään. Pääsääks tänne? Cannot be opened at this time. Oh no. Pyrkkaa. Onks meillä täällä ketään? Attention. The solitary wing. Mitä mun piti nähdä, kun se tolleen jännitysmusiikki tiivisi siinä? Täälläkään on pöydällä yhtään mitään. Haluaisin vaan vähän kolikoita. Onko siinä kuva Patrick Stewartista? Read. Duty officer's report. Corvo's interrogation. Corvo Attano, formerly the Royal Protector, will be brought in for interrogation. This is of utmost importance. The Lord Regent and High Overseer Campbell will conduct the questioning themselves. Follow their orders without hesitation and keep the torturer under control. No, hyvin se kuitenkin lämpäisellä tuli kepillä siinä. If Corvo dies in his hands instead of getting the public execution the Lord Regent wants, it'll be your head that rolls next. Elikkä kenen vastuulla oli tämä homma? Corvo's unconscious again. Though he's taken more punishment than in two men we've brought in for interrogation. When he wakes, we'll start again. Having him sign the confession for her murder isn't critical, but it might be useful to us later. The assassination of an empress is not a trivial matter. Saanko mä ton todistusaineistoksi mukaan? Joskin toi vaan kyllä... Okei, se jää soittaa sen uudestaan. Mainioita. Siirtyykäämme pois. Nyt meillä on bommi, mikä tahtoo sanoa, että sen kanssa voidaan ruveta pitää kovaa mekkalaa. Oh, hello. Eli siis hiihtäkäämme hiljaa ja perässä. Ackworth, you lazy slug. Did you patrol the yard? Attention. Sorry. The solitary not yet. Wing is off. I was gonna to report that boiler leak from yesterday. Unless forget it. By an just do your rounds. A report's entry trouble for both of us. I'm moving. Scheduled in advance with 1 week's notice. Did I tell you about the time I almost caught that guy who killed the Empress? Another night, another patrol with you.
Mikähän olisi sellainen hyvä hetki lähteä kolkkaamaan näitä. Toista ei mun kyllä sinänsä pakko, mutta... Mut mä aion tehdä sen. Attention. Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only. Stupid goddamn devil son of a... Ei kai se... hätääntynyt. Jos mä tän tähän ihan kaikessa rauhassa... Ei tällä mitään ole. Ihan relax vaan. Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crews unless accompanied by an officer. No niin, sitten vielä rauhoitut vähän lisää. The solitary wing must be scheduled in advance with one week. Hyvä homma, se rauhoittu. On suorastaan ihaltavaa, kuinka kehareita nämä vartijat tässä pelissä on. Joink, siitä sai avaimenkin vielä, mikä on ihan hieno homma. Sitä todennäköisesti tullaan ihan oikeasti tarvimaan. Tää näyttää sen verran korkealta paikalta, että tosta varmaan rotat ei tätä ihan heti ensimmäisenä syö. Tiputtiks tää vartija tänne mitään? Ei. Toki voi olla, että tää on se niinku hätävarjelun liioittelu, kun mä näitä tälleen kiikuttelen, mutta tota... ja mä en ole myöskään ihan täysin varma tosta, että niinku, onks noin niinku yksittäiset rotat, mitkä näitä syö, vai tarviiko se olla tota, semmonen isompi rottalauma. Tää tota, pelin tutoriali pitää kyllä huolen siitä, että semmonen demotaan. Itse asiassa... Onks tässä muuten... Pyrkkaa. Noni, mitä mainioita? Oh, no, stupid cut. Corvo's execution is tomorrow, right? Yeah, but everything has to be set up today. I can't wait to see his head roll. Not everyone did, but I really like the Empress. Anybody with signs of the sickness? You always amuse me. Ooh. Attention. The solitary wing is off. Tää voi ollakin mielenkiintoinen. Unless accompanied by an officer of the watch. Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice. Hyvä. Ja pannaanpa ovi perässä kiinni. Voinko mä konttaa tän tänne? Voin. Kato se toi ihan hirve... Älä ainakaan hirveesti kurki tänne päin, koska muuten sit tulee mulle ongelmia. Uh-oh. Älä näe sinne pöydän alle. Paitsi täällä on muuten joku kolmaskin jävä. No siellähän se. Sup. Did you hear Morris was dragged off by the overseers? Black magic nonsense. Please, not now. Stupid goddamn. Do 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 little do do do.
Siinä pitäisi tolle kaverille vielä keksiä jotain, että me saa sen tästä pois pyörimästä. Oh, siinä olisi muuten nämä ollut ihan avoin ikkunakin. No mut sehän helpottaa asioita huomattavasti, jos toi kaveri vaan tota suikin kääntyy tosta nyt muun muassa poispäin. Näkeeköhän se noin reunalle? Kokeillaan se. Mainiota. Miespinkka. Tää on tosiaan sellaista aluetta, minkä mä tässä testinauhoituksessa ehdin jo pelaa, että mä suunnilleen tiedän, miten tää tehtävä menee. Mut hei, tän tehtävän jälkeen se alkaa olla paljon enemmän arvailua. Ja tässä kohtaa se, mitä mä tulin siinä mun testinauhoituksessa testautuu, niin tässä kohtaa on snadisti kiire. Koska muuten tästä narahdetaan. Ja nonni, asepihvi. Ei jääty kiinni tästä rikoksesta. Loistavata. Quick save. Tolle kaifarille pitäisi keksiä jotain. Mä luulen, että se ehkä onnistuu. Näin. No se meni oikeastaan niinku ihan helkutisti siivommin kuin mitä se meni siinä mun itseasiassa ei laitakaan sitä tohon, koska siinä on sellainen pieni ongelma, että mä aion räjäyttää tuon oven. Niin. Eiköhän se ole siinä ihan hyvä. Mutta onko meillä täällä rahan arvoista asiaa? On. Nam. Pannaan nyt vielä ovi perässä kiinni. Näyttää siltä, että ei edes koskaan oltu paikan päällä. En nyt täällä ylhäälläkään olevan oikeastaan mitään. Noni. Huikeeta. Ja sitten paetaan paikalta. Joink. Ja ette te mitään nähny oikeesti, kuvittelette vaan. Joo, ehkä me jäädä tähän kykkimään. Nonni. Sellainen kysyä, että löytyykö täältä jotain poimittavaa. Kehnosti. Ei mulla sellainen tarkoitus, että kaivan kaikkea tässä pelissä poimia, mutta aina jos jotain matkan varrella löytyy, niin pistän kyllä syyhkeeni taskuun, että Yep, go to sewers. Fugitive. You have escaped Coldridge Prison with the help of hidden allies. If you can reach the Renhaven River, they promise to aid you in your next move. No hei, huikeeta. Some kind of explosive to blast his way out. That doesn't happen by accident. You think he had help? Yes, Tessa. Corvo, if you're reading this, it means our plan worked and you've been broken free from Coldridge. One of our contacts has hidden weapons for you somewhere deeper in the sewers. Somewhere deeper in the sewers. Yeah, no. Grab the gear and find Samuel. Kuka on Samuel? Where these tunnels dump out into the river. He will bring you to us. A friend who will meet you soon. Ihkua. Who'd know how to do that? Bottle Street Gang, maybe. Watch for booby traps. Could be some down. Booby traps. Good. If we're lucky, one of them will get Corvo. Nämä on niitä rottalaumoja, mistä mainitsen aikaisemmin. Nämä on aika vaarallisia itse asiassa, mutta tämä peli demoi sen ihan tuota pikaa. I saw him fight 3-1 in the practice yard. He's a
whirlwind. I hope it's me that finds him. I hope it is too. Ja tällä viisiin nämä muutamat rotat tosiaan syö noita vartioita aika tehokkaasti. Mun käsittääkseni näitä raatojen syömisiä ei todennäköisesti lasketa tuohon niinku mun viaksi, koska tää oli niinku kuitenkin pelin tutoriaali. Ja tässä on pari tämmöistä kohtaa, missä noille tarvii syöttää raatoa. Toi paikalla on mun mielestä vähän niin. Rats are eating our babies. Cool. You cannot kill the rat plague. Okay, cool. Tonne ei varmaankaan päästä nyt putken päälle. Mä ajattelin, että pääkallo olisi varmaan tarkoittanut jotain sellaista, että siellä olisi jotain kivaa poimittavaa. No, sanotaanko näin, että mä en aio noitten rottien kanssa tässä niin kuin lähteä kilpailemaan mistään. Ja tässä ei nyt ei näytä olevan silleen mitään kimaltavaakaan, joten painellaan eteenpäin. Ja toivotaan, niin mä oon pirusi, että ne ei seuraa sieltä. Onpa särjäsevä valo. Onko tässä mitään hienoa? Amanda and I only had enough coin to buy half the elixir we needed. Even that's all gone now and there's nothing to do but wait. We're very sick and there's no place above to hide from the city watch. Itse metsi osaa lukea. They're breaking into houses all over our district. So we'll stay here and share the last hours together. Our fire will keep the rats away, but they'll inherit this city. Damien. Well, dang! Synkkää. No, ehkä mä rupean hämmentää noita sen enempää. Niillä oli ihan tarpeeksi synkkää ilman mun avustustakin. Onko meillä täällä jotain? Nope. Hidden supplies. Supplies. Tuolla näyttää muuten vilkkuvan jotain. Hyvä. Kolikoita. Nyt kolikoita tarvitaan tuossa niin kuin ihan jonkin ajan kuluttua, kun päästään ihmisten ilmoille täältä. Ja tää ratas ei by the way pyörähde, jos toi raato on siinä. Ei sinänsä, että kuinka tuo raato on niinku saanut päänsä tohon mikä tuon tuon rattaan väliin, niin se onkin todella hyvä kysymys. Peli ei kerro. Varusteita. Nää on vain safkaa. Ei olla tarvitsemassa. Eihän tuossa putken päällä varmaankaan mitään oo. Ei. Ja tuolla alhaalla ei varmaan myöskään. Ei näytä siltä. Vaikka miten oli keltaiset huomioverit ja kaikkea. Onks täällä? Nope. Ei vilku. Ei tarvi tarkistaa sen enempää. Screw that. That's too far. I don't want to catch the plague, do you? No. Doesn't the elixir prevent it? Maybe. Either way, let's just dump them down there, let the rats eat them. Etkä teikö ainakaan suoraan, niin sitä auta tähän niinku rutto-ongelmaan, et... Hetkinen. Oh-oh. Ajattelin, että siellä olisi jotain poimittavaa, mutta eipä ollu. Mä en noitten rottien kanssa haluaisi lähteä bailaamaan enempää kuin on tarpeen. Ja mä joudun tässä todennäköisesti käyttämään itseäni hieman syöttinä ja sitten houkuttelen ne rotat onnekin tänne kauemmas, koska jos ihan silmällä katsoo, niin tossa on vaihteeksi tommonen ratas ja se avaa ton luukun tuosta. Boink. Eiköhän tuo yksi raato riitä. Sapmata fakas!
Oh, mehän siirrytäkin jo sinne. Nyt on kiire. Uh-oh. Ja sit alta pois. Noi rotat ei ilmeisestikään osaa tulla noitten ratapölkkeen yli tosta, että täällä on nyt turvallista jo käsittääkseen. No. Täällä onkin jonkun verran noita raatia pinottu. Well shit! Hetkinen. Lime chain. Oh, niin tuolla joo. Mä ajattelin, että tarkoittaako se tätä, kun mä katson tätä päin. Joo, never mind, der. No hei, rotta kebab. Ja pieni pussellinen fyrkkaa. Ja täällä ei todennäköisesti mitään sen enempiä ole. Eipä näemä. Hyvä homma. No one will keep us from death. You cannot kill the rat plague. Please, ynkkää. Ojo. Joo. Koska siinä näkyy aivan selvä ansalanka, niin tännehän on pakko mennä, koska for rent. Uip. Ja kaiken lisäksi vielä tommonenkin pois päältä. Donkey. Ja eikä siinä vielä kaikki. Jos tilaat nyt, niin saat toisen ansan kaupan päällä. Noissa on jotain pientä lisämatskua, kun purkaa noita ansoja, että sitä mukaan kun niitä tulee vastaan, niin puran niitä, yritän olla astumatta ansoihin tai yleensäkään noihin miinoihin, mutta hei, mä en pysty lupaamaan mitään, kun mä luulen, että mä tuun tyrimään sen ennemmin tai myöhemmin. Mut hei, sen näkee sitten, sen näkee sitten. Nää hommat otetaan vastaan sitä mukaan, kun niitä tulee. Oh, hei! Senkö mä juuri jonkun mädän tomaatin siitä? Dude, not cool. Ja tää on tuo ansalanka, mikä todennäköisesti piti tuota linjassa. Että heti kun jos olisi kävellyt ihan noin vaan, niin olisi varmaan heittänyt jonkun räjähteen tai jotain niskaan sieltä. Grim. Sun... Ei sun alla mitään no, eikä sullakaan ollut kyydissä mitään. Boo. To the Lord Protector. Greetings, Corvo. Or should I say Lord Protector, as you were known before that title was wrongfully taken from you. We are servants of the Empire and the true Empress. A group of loyalists who want very much to meet you. Vitsi, mä osaan rytmittää tänhän täysin oikein. Take these weapons crafted for you of the finest materials in the Isles and meet with our man Samuel near where these tunnels spill into the Wrenhaven River. All haste and luck. We share a common poipas. Meillä on yhteinen pyöriäinen. Noni, parempi muilumailla. Ja jep, elikkä hiirerullasta painamalla saadaan tommonen weapon wheeli ja hiirerullaa pyörittelemään jotain numeronäppäimiä hakkaamalla. Ja voidaan tehdä pikavalintoja. Hieno homma. Ja käytännössä ainoa mitä tarvitaan on sleep dartit ja siinäpä se sit suunnilleen onkin. Kaikki muu on ihan täysin turhaa. Hei, loot. Ja lisää... Wow, mikä siellä vilahti? Candles. Oh. Mä jo ajattelin, että olisiko siellä ollut lisää Pippendaalia, mut nope. Ja ansalanka. Pitäisikö meidän tehdä tästä tämmönen niin kuin sivuttaa siirtymä, että ei niinkun polita sitä ansalankaa. Ja käydään purkamassa täällä vaikka tää härpeli, mihin se ansalanka on kiinni. Ei näitä olla muuta siinä. Tin of Pratchett Jellied Eels. Ankeriata. Jelly's Share. Jelly. In case you are too deaf to remember,
Look to your whiskey for the answer. Whiskey. Got it. Wink, wink. Nudge, nudge. Wink, wink. If you want your share, you'll sort it out. If not, I'll come back for it next month. Elikkä, meillä on tässä kassakaappi, missä mihin pitäisi arvailla joku numerosarja tähän, millä tämän saa auki. Combination required, mutta whisky. Pulloja. Ja 451 lukee sieltä. Ja mulla on sellainen muistikuva, että kaikissa Deus Ex-peleissä onko se 0451 jokaisen pelin ensimmäinen numerolukko. Ja koska tämä peli on niinku sinänsä hyvin samanhenkinen, niin blink. Totta kai tämmöinen pieni hienovarainen viittaus pitää olla. Samuel, 130 metriä. Mehän aletaan olla aika lähellä siis. He won't get past me, sir. Do you know who we're hunting here? I'll try to take him out alone. Well, what if no one from the squad is around? Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can. Bastard. Siellähän ne kaverit viuhtoakin. Hienovarainen. Smells like a dead weeper in here. Niinhän sitä. Tell me again what you'll do if Slackjaw and his Bottle Street. Katsotaanpa tutoriaali. Elikkä, jos ylhäältä tipahtaa niin kaveri niskaan, niin se tekee nopean puukotuksen ja tekee kirjaimellisesti assassinaation. Ja koska mä nyt on sellainen ääriänkyrä, että mä Dude. They come here to die sometimes in the dark. Just slip into the water, don't come out. Dude, uncool. Kaikkien nähden. Ymmärsin, että sulla on ainakin 15 ihmistä, mitkä näkee sun kusella käynnin. Ja pimeeseen nurkkaan, hojo. Koska vielä ei ole silleen kyky kantaa sitä mihinkään fiksumpaan piiloon, eikä tonnekaan asti pysty enää hyppäämään, niin kaveri saa nyt olla toistaiseksi siinä. Nää vesselit oli tuossa mun testinauhoituksen niin aavistuksen hankalat jo, mutta mä luulen, että mä pystyn suoriutumaan tästä mahdollisimman pienillä quicksave-vailuilla. Kanssa taas, kunhan toi kaveri tuosta poistuu, niin mä voin... Fuck! Niin, kuten olin sanomassa, että ehkä toi kaveri tuosta poistuu. Elikkä se ei poistunut tuonne päin, siirrytään niinku puoli metriä länteen päin. Tai mihin ikinen ilmas on, tää mulla ei ole kompassia nyt käsillä. No mikä perkele sitä pitää kiinni? Mä tiedän, että mä pystyisin tästä ihan vaan niinku luikahtaa tonne, mutta näillä kaverilla on fyrkkaa ja mä haluan sen. Quicksave, viimeinkin! Mä näin täällä oli lisävaluuttaa. Onks tällä kaverilla ei oo mitään? Sit mun pitäis jotenkin päästä takaisin tohon
putken päälle. Tällä viisiin. Noni, mitä mainiointa. Ja sit mun pitäisi jotenkin nämä kaksi kaifaria onnistuu jollain tapaa pudottelemaan ilman, että kumpikaan niistä älyää toisessa poissaoloa. Ja sit helvetinmoisella kiirellä karkuun. Loistavaa. Loistavaa. Sehän meni ihan niinku elokuvissa. Quick save. Ja sit kaiken järjen mukaan meillä on täällä vain ja ainoastaan yksi kaifari jäljellä, jonka mä pystyn hoitelemaan niinku käytännössä vapaaksi, vapaasti katsomalla niin tavalla kuosin. Ja ehkä mä näkin, mihin helvettiin se kaveri paineli? Siinä. Onni, chill viitsiinsä. Ja mä luulen, että se riittää, että mä tän kaverin vaan lemppaan jonnekin tänne, niin tänne noi rotat ei tuu. Onks meillä täällä mitään poimimisen arvoista? Äsken sen mun mielestä vilahti, että se on vaan prompti tolle, että voi kiipeä ton pöydän päälle. No. Ja täällähän ei varmaankaan oo muuta, ei. Nyp. Mutta kuten tuossa niinku silmällä näkee, niin putken päältä voi kiipeä tonne. Mitäs meillä täällä? Hermit's Note. It's here by Wrenhaven. I'll make my last home. It stinks to the void, but my grandmom's hagfish still drive the odor away. Elikkä tekee niin pahan häys safkaa, että viemäris pystyy olemaan. Right. I remember sailing out on this river to the great ocean. That was that vast binding light and blue water. I was tender 15 and our nets were always full to busting. The old days before everything went to shit. Anyway, it goes, it's either the boots of the watch against my skull, the teeth of the rats on my bones, or the trembles of the plague all over my skin. Don't matter none to me. Elikkä tää selkeästi kaveri tehnyt kyllä niin kuin kirjaimellisesti viimeisen majansa tänne. Onks täällä mitään sen arvokkaampaa? Ei näytä. Ei kai, siinä hiiretään. Hitto on täältä, josko vaikka hiljalleen saataisi tämä ensimmäinen tehtävä tälleen lusittua. Ja mun nauhoituskello näyttää sellaista, että mä nyt on semmosen tässä kohtaa noin tunnin nauhoittanut, mikä on sinänsä kyllä aika hurjaa, että tämän pitäisi olla aika nopee ihan vaan tutoriaali, ei niinku suoranaisesti mikään hirvittävän pitkä tehtävä. Has temporarily escaped state custody. Any ja evidence as to his whereabouts must be delivered to the city watch at once. Järä. Mutta jos jollekin tulee tämmöisiä pieniä mieleyhtymiä esimerkiksi niinku Half-Life 2:sta, niin niinku huomioon kaikki tämmöiset niinku kaupungin kuuluttelut, tämmöinen aika sinänsä niinku steampunkki-dystopia meininki versus niinku skifipunkki-dystopia ja tämmöinen niinku headgrabbit, plague, mitä nyt ikinä, niin joo, tässä on jonkinlaisia samankaltaisuuksia kyllä. Oh. Sup, my dude? Over here. Quickly, I'm a friend. I'm Samuel. And I work for some good people who want very much to meet you. Well, they cool said you'd come out here. I can still hardly believe it. I'll take you believe it.
just down the river from here. Ootas ihan sekunti. Look around if you need. I'll be here. Just don't take too long. En. Mä oon vaan, kato, siinä määrin ahne, että mä haluan katsoa, että menikö multa mitään rahan arvosta ohi. Mä luulen kyllä vahvasti, että ei näytä mikään vilkkuvan. Fine. Saat yli puhuttua. Let's mennään pois täältä. We've got a hot meal and a warm bed waiting for you. Jep. No niin, käppänä mennään. Cool. Dead or unconscious bodies found. Fuck, kuka löys? No. Sit silleen. Ei voi minkään. Laskekohan tää noin mun save loadailut tähän vai ei? Ei lähde tietää, mutta mä oon tavallaan pettynyt. Boo. Mä yritin jemmaa ne hyvin. No, ei voi. Aina ei voi voittaa. Ja sit kaikesta huolimatta, vaikka mitä mä yritin niinku nuohoa, niin sinne jäi kuitenkin kolikoita niinku ihan kohtalaisen paljonkin vielä. Hämmentävää. Mihin? Ei. En tiedä. Mennään. Hidden allies. Hidden in an old bar on the river, your new allies have plans to share with you. Meet with the loyalists' inner circle to learn what they've got in mind. No mennäpä morjestamaan. Mun mielestä tämän pelin tämä taidetyyli on kyllä aika makea. Closed for business after the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose and he don't know a thing. Cool. Of course, if anyone finds out what we're up to, the watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can. Cool. No joo. Tässä on sellainen homma, että mä tiedän, että täällä on niin pitkin tonttia kaikkea rahan arvosta, että niin periaatteessa haluaisin tehdä nopean pinkasun ympäriinsä ja vähän nuuhkia näitä paikkoja, mutta sanotaanko näin, että mä teen sen ehkä tuossa heti. I expect they're hard at work in there. Best join them. They'll help you get whoever really killed the Empress. Let's put a pin on that. Wasn't easy getting you here. Cool. Welcome to the Hound Pit Pub, sir. How may I help? Hello, sir. I am Wallace, and this is Cecilia. We have been informed of your arrival, and will do our best to stay out of your way while you conduct your business. Yes. Lydia's a servant here as well. Okay, tää kaveri vaikutti jotenkin limasalta. Mä en tiedä minkä takia. Semmonen fiilis vai? No mut joo, yhtä kaikkea. Mä teen tässä niinku nopean könyämisen ympärissä, kerään kaiken rahan arvoisen, koska tässä nimittäin kohta päästään vendorin luokse, miltä pystyy ostamaan asioita, ja mä haluan siltä asioita. Niin palataan kohta asialle. Oh my, you startled me. Ah, you could only be Corvo. I suppose you're practicing for your, well, your job. You're much younger than I expected. Do make yourself at home. Terrible, you got blamed for the death of the Empress, rest her spirit. Joo, mä treenailin. Tosiaan tossa oli pullo tossa päällä. Mä haluan sen pullon, mutta sun pitäisi kiertää takaisin, että mä pääsen sen Samperin pullon luokse. No niin!
No joo, poislukien pari viimeistä paikkaa, niin muun muassa tästä, niin on riistetty, niin keskustellaanpa nämä hommat tässä läpi ja sen jälkeen riistellä viimeiset paikat. A true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne. And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub. This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists, aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right. Onko se nörtti? Yes. Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need. Se on nörtti. And then get some sleep. Eli parasta mahdollista lajia. Jep, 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 jep. Mutta ymmärsin, että teillä on sälää täällä. Eikö ne kukaan ole muun muassa niinku tiputtanut yhtään kolikoita pöytien alle, häh? I call bullshit. Good to have you with us, Corvo. Nothing against the others, but there's no substitute for a man who's done his service for the crown. Okei, älä keskeytä mua toista. Ahaa! Joik. Joik. Nonni, mitä mainioita? Elikkä nyt on riistetty näitä aika paljon sälää. Tää ei ollut muuten ollenkaan se. Oh, right. Mut ennen kuin mennään Pieron luokse, niin kävästään siellä Korvon huoneessa, minkä ne kivasti lahjoitti tuota penthousesta, mikä on, no, tää nyt ei suoraan mikään viiden tähden hotelli kyllä ole, mutta no, oh well. Good enough. Okei. Okay. Saanko mä nyt kysyä, että mitä keletä sä puuhaat mun huoneistossa? The Admiral served in the Navy under the Empress. But something happened with the Lord Regent that drove the Admiral out. If I understand it right. Okei. Okay. Okei, okay, no nää varmaan vaan niinku sinkoilee ihan keskenään se ympärinsä täällä. Whatever. Tehkää mitä teette. Tuo vai niinku aavistuksen creepii kyllä siitä huolimatta, että niinku jätkät pyörii täällä niinku niin sanotusti mun yksityistiloissa, mut whatever. Tuota ikkunaa mä etin. Ikkunaa mä metsästän, tahdon saada suuren. Mä kattelin viimeksi nautossa tehdessä, että täällä on jonkun kämppä. En tiedä kenen. Eiköhän näistä joku täällä asu. Jäädä. Dibadabaa. No mutta joo, nythän mulla on fyffee, niin mä voin todennäköisesti mennä tonne Pieron luokse ja ruvetaan, kuulkaa, sorvaamaan diiliä! Mä yritän hienovaraisesti tulla täältä alas ja se oli... Mihin kelleen sä metin pahden? Tähän, no niin, mainita, sup! I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of the master assassin. Now the tank of whale oil is running. Valasöljyä. You get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place. Be careful. The oil's unstable. When it explodes, there's a terrible mess. Sekoittaa, jos on tekosyy tälle kämpän yleiskunnolle on. Whatever you say, my dude. Whatever you say. Oliko täällä? Ei siellä ollut mitään. Kuvittelin kaiken. Mutta joink! Diibadaaba. Lähdetään siitä, että emme ehkä noita ihan kaikkia kehtaa
lueskella ääneen, jotain tämmöisiä, missä on vähän enemmän merkitystä ehkä, niin mitkä mä luonnollisesti arvon aina sillä hetkellä, että huvittaako minun lukea. Mutta, Piero, no! I will not sign off these purchases. A bag of powdered crystal? Tuvian ore? What's wrong with the metal stone in crystal? King Sparrow feathers? If you need feathers, sacrifice your own pillow. Maybe at the academy everything you needed was paid off by tariff and handed out willy-nilly, but this is my bar. Or what's left of it. And we're operating on a budget. We're running low on oil, food, elixir, building materials, and everything else. So you got to slow down. Synkkä. While I'm footing the bill, I will not approve your purchases unless they're absolutely required. No more copper wire or special herbs. If you need those things, go out and scavenge them. Half of the city is in ruins. So no one is going to miss any of the odd crap you seem to need. Admiral Havelock. No hei, eihän sinne joink. Elikkä näyttää vähän siitä, että mä rosvan... Now you're thinking with portals. Näyttää vähän siltä, että mä niinku ryövään täältä kaverilta niin keskimäärin kaiken ja myynnin sille takaisin kohta. Näytä sitten. Dibadabaa. Sokolov no longer has the upper hand with regard to supplies of whale oil. The good admiral has paid for the installation of my own system, which will enable me to work in this place. The oil tanker dispenser, when activated, will produce an empty vessel for filling. When the empty tank is held near the oil tank refill pump, the magnetic attractor should take the tank and lock it in the correct configuration. Using the lever will begin refilling process. Pitäisikö se tuoda se vanha purkki tänne takaisin ylös? Once refilling is completed, the tank can be removed and placed in service. Extreme caution must be used in handling the full tanks. They are quite unstable. No siitähän mua varoitettiinkin. The system is sound and well engineered. It appears that the Greaves Oil Company has done something correctly. For once. No mutta, ollaan hyvä poika ja kierrätetään, elikkä... That one is empty. A new tank, please. Yes, yes. Oh. Oh. Oh, hei. Joink. Quick save. Voinko mä... Ja... Tonk. Ja... Hörp. Oh, se tankkaa noin vauhikkaasti. No, ja ei tää nämä ihan niin, niin helpolla mennyt paskaksi, kun mitä mä kuvittelin, että se... En pysty tiputtamaan eikä jopa käsistään. Noin. Jet! Thank you, Cole. Here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face. But this mask will mean terror. If you just Ihkua. Hold still, the fit must be precise. There. Can you see normally? Send the lens out of alignment. There. Better now? I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. No mikäpä jotain, kuulostaa diililtä. No kahtellaanpa, mitä sun kaupasta löytyy. Elikkä, mä pystyn täältä kaverilta ostamaan tappavia nuolia. En tarvi ainuttakaan. Näitä mä todennäköisesti tuun tarvimaan jonkin verran, mutta asia kerrallaan. Luoteja en tuu tarvimaan varmastikaan yhtäkään. Mitähän tää nyt on? Partateria heitteleviä miinoja. En tuu todennäköisesti tarvimaan... Näitä jyrkkä ehkä, mutta mä luulen, että jos mä security systemsia väännän niin omalle puolelle, ne on todennäköisesti tappavia. Ja granaatteja näkee räjähtäjät näkee tappaa, mutta upgrades! Crossbow accuracy, toivois aika kova. Range, aivan ehdoton. Reload speed, täytyy sanoa, että ei suoranaisesti ole niin hirveätä kiinnostusta.
tää olisi kova, koska sitten jos ei joku minut huomaa, niin voin kombatissa rojauttaa sille nuolen niskaan, niin se kuukahtaa nukkumaan sen voimasta. Ja nämä kaikki muut on niin ihan täysin huuhaat, ei tarvi. Mask Optics, eli voi zoomailla paremmin. Sanotaanko, että utility siinä on, mutta en pidä sille niin näkisätä mitenkään hirveän tarpeellisena. Isompi ammuspussi, yhden tekevää, koska mä en aio käyttää niitä. Bolt capacity, muuten ihan hyvä homma, mutta se pätee nämä vain jo ainoastaan standard boltteihin, joten granaattikäpää, miinakäpää, bone charmi käpää, tää voisi olla. Otan yksi tämmönen, niin sit meillä on ainakin jonkun verran noita bone charmi slotteja. Näihin todennäköisesti palataan seuraavan tehtävän tietämillä, eli ei vielä. Mutta ostan ne täältä vaikka ensiksi, että Mask Opticsit kuulostaa helvetin hyvältä. Itse asiassa, niin, tää sanoo nyt, että meillä on tosiaan 6 on nyt niinku total. Elikkä ei tarvita todennäköisesti yhtään sen enempää. Elikkä accuracy voisi olla kiva, ettei tarvi ampua ohi. Range, mä saan jomman kumman näistä. No otetaan rankea toiseksi. Mä yritän välttää tätä kombatissa könyämistä. Ja sit, mitäs nää maksaa? Siis yksi boltti maksaa 30. Tyyristä on. Nostan niitä 2 nyt näin alkuun. Katsotaan, onko mä niin maailman nuukin jätkä jänkäytä ensimmäistä koko pelan aikana. Katsellaan. Kyllä mä todennäköisesti käyttää, en mä niin nuuka voi olla, ja tilanteet on paikoittelen näitä ikkuisia, että välillä joutuu poistamaan etäämältä jonkun kaverin sopivaan suojasaan nurkkaan. Eiköhän nää ollut tarpeeksi vendorointia ja... You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can. Jep. Very well. Mut mä menen sinne omin ehdon. Let me know if you need anything more. Jep. Eiköhän sit vaan mennä takaisin tonne kämppään, ja se minkä takia mä haluan mennä omin ehdon kämppään, on se, että mä haluan lopettaa very much so, but no need to fear. He is here to work with our masters. People say he killed the Empress. Of course he didn't. People are foolish and believe whatever they're told. Okay. If the Admiral trusts him, then so will I. Jep, en ollut kuuntelemassa. Joo. Tähän on mun mielestä hyvä hetki laittaa seis täältä erää. Jatketaan seuraavalla kierroksella. Elikkä käydään pötkölleen. Hyvää yötä. Minä olen Maliskasi2. Tämä on Dishonored. Seuraavan kertaan. Toodly-doodoo.